Mitä sinä täällä teet, Trixie? Häviäjien pitäisi jo istua halvalla paikoillaan. Suuri ja mahtava Trixie on Canterlot Tain lahjakkain tyttö. Minä olen ansainnut paikan finaalissa ja minuahan te ette estä. Sanoinhan, että joku vielä töräisee niitä. Ei töräissyt. Hän näki vivusta. Jatka uniasi, Sonada. Uskotte vaan, pystyn sua juksamaan. Tottahan se on, mä oon arvaamaton. Rainbow Dash. Olet yrittänyt tunteja. Ei se aukea. Ehkä sen ei ole väliä, vaikka olemme loukussa. Tuskin se vastaloitsu olisi tehonnutkaan. Tietenkin olisi tehonnut. Jos vain eräs bändin jäsen ei koko ajan pyrkisi keskipisteeksi, kun yritämme soittaa. Hei! Jos haluat sanoa Twilightille, että hän yrittää liikaa bändin uudeksi johtajaksi, miksi sano sitä vain ihan suoraan? Hänpä tarkoittikin sinua, Rainbow Dash. Minua? Yritän vain saada bändini toimimaan niin hyvin kuin mahdollista.